Moro taas, Frans täällä, se Naftaliksi. Eikö sitä syksy ole vaan sitten kaunista aikaa? Puut vaihtaa väriä ja voi vaikka hyppiä lehtikasoissa. Ja kyllä mikä on niin mukavaa, kun sateisena päivänä mennä viltin alle lukemaan kirjoja ja juomaan jotain lämmintä juomaa. Meillä oli aina Hiirivaarin kanssa tapana haravoida lehtiä ja vaari teki mulle ihan mahdottoman isoja lehtikasoja. Vaari olikin oikein semmonen leikkimestari ja se keksi aina jotain kivaa tekemistä, kun se oli mun kanssa. Minä olen Frans Naftalin isoisä. Tule Frans keinumaan! Keinuminen on ihan helppoa. Eikä laitetaan jalat koukkuun ja suoraksi. Koukkuun ja suoraksi ja koko kroppa tekee mukana. Koukkuun ja suoraksi. Ja koukkuun suoraksi. Minä olen pienenä hiirenä kova laskemaan mäkiä. Kylläpä muistelu on mukavaa. Täällä hautausmaalla ei pahemmin parane huutaa tai riehua, kun tää on semmonen pyhä paikka, mihin tullaan rauhoittumaan ja muistamaan niitä meidän kaikkia läheisiä. Että leikkiin ehtii myöhemminkin sitten. Oi Vaari, mä toin sulle kynttilän, niin ehkä näet lukea satuja sitten siellä taivaan isän tykönä. Mä taas mietin sua ja meidän kivoja leikkejä ja sun tarinoitas. Mulla on kyllä väliin sua ihan hirveä ikävä. Mutta sitten mä ajattelin, että sä oot siellä Jumalan luona, niin se vähän rauhoittaa. Mä toin sulle tuon kynttilän niin kuin muistoksi, niin kuin sä opetit mulle, että viedään kynttilöitä. No, nähdään taas vaan. Mä tuun sitten käymään. Ja kiitos, että sä olit mun elämässä. Jos joku meille läheinen poistuu meidän elämästä, niin me voidaan muistella niitä vaikka noilla kynttilöillä ja esimerkiksi valokuvilla. Mä pidän mukana aina valokuvaa Hiirivaarista. Jeesuskin sanoi evankeliumissa, että joka minuun uskoo ei ikinä kuole. Eli sitten lopuksi meidän sielu palaa Jumalan luokse. Kynttilät ja nämä kaikki ne muistuttaa meitä siitä iankaikkisesta elämästä, jonka Jeesus on meille valmistanut. Kuuntele vielä Hiirivaarin iltasatu. Haluaisitteko kuulla iltasadun? Oli syksy. Pilvet riippuivat matalalla ja tuuli lennätti keltaisia lehtiä. Pikkuenkeli Elli oli kietonut kaulansa keltaraitaisen kaulahuivin ja lennähteli putoavien lehtien joukossa, kuin olisi itsekin syksyn lehti. Hautausmaa mäkeä ponnisteli vastatuulen mustatakkinen mummo, kukkapaketti kädessä.
Haudoille oli tuotu jäkäläseppeleitä ja sinipunaisia kanervia, ja siellä täällä tuikahtelevat lyhdyt ja kynttilät. Mummon perässä hyppeli tyttö, jolle oli juuri ostettu sininen sadetakki ja punaiset kumisaappaat. Häntä eivät syksyn sateet huolettaneet. Oli tulossa pyhäinpäivä, ja mummo vei kukkia vaarin haudalle. Vaari oli kuollut kevään kynnyksellä, ja mummon oli kova ikävä. Tyttö yritti lohduttaa. Älä itke, vaarihan on taivaassa. Niin on, mummo sanoi ja kaiveli taskustaan nenäliinaa. Minunkin on ikävä. Eikö vaari voisi vähän piipahtaa maan päällä? Kultaseni, ei taivaasta enää piipahdeta. Tyttö mietti ankarasti. Mummo oli kovin yksin, ja heitä oli taas monta. Oli äiti ja isä, isoveli ja sisko ja vielä vauva. Jonkinlainen tasajako olisi tehtävä. Jos me annamme isän sinulle vaariksi. Tyttöä melkein kadutti heti, kun oli sanonut sen. Ei olisi helppoa antaa isää edes lainaksi. Mummo naurahti ja sanoi, että isä taitaa olla hänelle liian nuori vaariksi. Tyttö oli helpottunut. Hän asetteli mummon kanssa kanervan kauniisti hautakiven eteen. On minullakin vaaria ikävä. Eikö hän voisi lähettää meille vaikka kortin? Taas mummoa nauratti. Ei taida oikein posti kulkea taivaasta asti. Mutta edes tekstiviestin, vaikka ihan lyhyen. Tokkopa taivaasta asti kulkee edes tekstiviesti, mummo sanoi ja silitti tytön poskea. Pikkuenkeli Elliä ihan itketti. Hän päätti lohduttaa noita kahta edes sen verran kuin pieni enkeli voi. Hän huiskautti hopeisilla siivillään ja pilvet repesivät. Niiden raosta pilkahti aurinko ja koko hautausmaa näytti heti valoisalta. Kukat hehkuivat ja erityisesti loistivat vaahtoranlehdet, joita leijui maahan kuin kultaista sadetta. Elli heittäytyi joukkoon ja näytti keltaraitaisen kaulahuivinsa kanssa melkein oikealta lehdeltä. Mummo, minä näin enkelin, tyttö huudahti. Se toi viestin vaarilta. Niin, kultaseni, mummo sanoi ja hymyili. Käsi kädessä he lähtivät kotiin. Illalla tyttö liimasi vihkoonsa monta mummon antamaa enkelikiiltokuvaa. Mutta oikea enkeli, se pieni Elli, lensi takaisin taivaaseen. Matkalla hän ajatteli kaikkia niitä, jotka itkivät ja murehtivat taivaan kotiin muuttaneita omaisiaan. Hän lähetti heille kaikille lämpimiä, lohduttavia, valoisia ajatuksia ja elämisen iloa. Nyt kun maa kääriytyy pimeään, ajattelen Jumala, sinun taivastasi. Siellä elämä hehkuu kirkkaana, lakastumatta koskaan. Auta minua avoimin mielin kuulemaan, mitä sanasi puhuu isän kodista. Suo, että pääsisimme kerran sinne, sinun valosi, missä kukaan ei enää itke surun ja kuoleman kipua. Anna meidän kaikkien yhdessä iloita ikuisessa kodissa ja laulaa ylistystä sinulle. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.